Kiekolla lähtee omista liikkeelle. Haarala pelaa Nubisille. Nubisi haastaa, päätyy, menee ohi Valesista. Syöttö takaviistoon, sitten Ajarna pistää sakset ja saa siinä ratinasta entiseltä kotiyleisöltään aplodit. Miksipä ei saisi, mutta Ilves kontrolloi peliä tällä hetkellä. Rannankari lähtee laidasta nousuun. Pääsee keskittämään, pallo tulee boksiin ja sitten se on! Kyllä Ilves saa sen, mitä se on hakenut tässä koko ottelun alun ja toisaalta. Kolmosta VPS Akatemian paidassa, kun nyt pelataan pallo hyvin sitten ylös ja ensimmäinen yritys lähtee tästä, mutta se leijalle suoraan. Noin 10 minuuttia ennen tätä iltaa Jokelaisella on liigapeliä pelattuna ja jälleen tullaan, mutta nyt menee veto. Vissi, joka on ollut kyllä pimennossa nyt tämän ensimmäisen puoli tuntia tässä ottelussa ja heti kun pääsee näin sanomasta, niin Nubissi kokeilee pysyvän. Mutta nyt siinä on kuitenkin Jussi Fali, joka pääsee näyttämään näitä harhautustaitoja. Menee sitä hyvin Lorenz Hertzistä ohja. Nyt on Nubisilla sitten tilaa jopa lakaista, mutta... Elää, jos otetaan huomioon se, että pääsee ihan Veikkausliiga peleissä asti valmentamaan. Toki miehellä oli sopimus 2011 Tampere Unitedin päävalmentajaksi, mutta se tarina päättyi ikävämmin. Sitten Nubissi vastaa Virtanen ja peli on 1-1. Tältä ei tarvitse hirveän paljon enempää selostaa. Nubissi näyttää, miten homma laukoo. 10 sekunnin kuluttua varsinainen peliaika täynnä ensimmäisestä jaksosta. Sitten sekoilee KuPS puolustus. Nubissi pääsee boksiin, sijoittaa etunurkkaan. Virtanen oli muun muassa mestaruusmaalin tekijä TPV:lle 94, kun voittomaalin klubia vastaan syksyisillä pelikentillä teki. Sitten hakee Nubissi yllä. Katsotaan sitten, miten tilanne kehittyy. Ala Myllymäki pelaa hyvin, pallon laitaan Nubissille. Nubissi vastaan Saksman. Nubissi laukoo pienestä kulmasta, se on sen milloin peli sitten poikki pistetään, mutta kyllä tuosta joukkueet tuntuvat aika hyvin kiinni pitävän, että palloa pelataan yli, jos vastustaja hoitoa tarvitsee. Thiava lähtee hyvään nousuun, siirto vasemmalle Nubissin, nokakkain Virtasen kanssa ja sehän tietää maalia. Marius Nubissi hoitaa tuon ja pääsee sinne sitten kuvaajan kuvattastamaan. Tulee keskustaan, Savolainen tullut kiikistä vastaan. Ei saa kuitenkaan tuosta valmistaa. Nubissi pallo on oikeassa laidassa. Nubissi lähtee hakemaan. Miettunen pistää hyvä kääntö sinne laitaan. Keskityspallo alueelle. Nyt on paikka Nubissilla. Pääseekö vedolle? Pääsee! Ja juuri menee sitten loppujen lopuksi oikealta. Tuko kääntää Pennikankaalle ja nyt nousee Pennikangas hyvin hyökkäykseen. Pääseekö vielä kääntämään sitä taakse? Pääsee, mutta korkeuksiin nousee loppujen lopuksi tämä Nubissin jatko. Jälleen siellä keskelle Tuko. Nubissi lähtee vetää kaukaa. Ja Matt Nordqvist torjuu tuon vedon. Hakee, ei pääse vedolle. Nubissi. Ja Nordqvist hakee sen ennen kuin pallo menee yli päätyrajan.